Mä ehkä valitsin väärän painaa, kun rupeaa hiipaille puskeen läpi, niin mulla ehkä tulee tuskasta. Marfa pelottavaa. Tietää miten tuskaa tulee kohta. Pitäisikö mä ottaa tällainen, mä yhdistän tän sitten tohon. Eli nyt on ensimmäiset setit lautasella, molemmilla 20. Otettiin samanlaisiin, ei tule mitään sellaista epäreilua asetelmaa. Niin, nimenomaan just näin. Let's go! No niin, bon appetit! Life and total movies where you will have it. No, se on yksi päivä. Mä harjoittelin. Tämä oli kyllä, kun mä lähdin kertoa sitä kuusta häiriöä. Mä olen äänkyysillä, mä söin vähän kaksi yhdeksän. Mä laskin monta kuin susia mun pitää syödä, että se täyttyy se hiilarimäärä, eli 55, mä söin 55. Isän järkeinen päivä, niin mä yllätyin siinä on kyllä. Yllätytkö? Okei. Joo. Mukaan hyvin sä pysyit mukana siinä. Syötiin ehkä osittain erilaisia juttuja, mutta määrällisesti varmaan aika hyvä. No, onko vaan sitten syömään? Varmaan vaan. Silloin mä huomasin. Jengi epäilee sitä paljon, mutta... Joo, se yllätti. Mä ajattelin, että se jossain vasta ei. Ei kuulu tapoihin. Hyytyy yhtään missään. Oliko nämä ekassa tehorakennuksessa? Eikö se ollut? Joo, nämä on.
Että miten se kulta, mitä oli se kohta huomioon, Eli muuten sama, mutta ihan raakaloihin vaihtuu tosiaan. Joo. Okei. Joo.
Onko se on enemmän hampaita vai mitä helvettiä täällä? Kuka on tehty? Kuka on tehty? Siis toi toku vai?
maksuu ihan vehnäjauhoa ja sokereita. Sen takia mä oon yllättynyt. Toinen teologia on niin hyvä suoraan tässä normaalisti. Kato, kun ei maistu täällä normaalisti. Mä en voi olla sun kanssa. Pistä suoraan. Onko se työtä? Herkistä. Ja päivitykset. Arvoin on apoista tällä vaiheessa.
on 7-8 kiloa. Kamera hyödy. Me ei hyödy. Yes. Kolmas kierros menossa. Otetaan samanlaiset. 20 per lautanen, 40 takana. Seuraavat 20 edessä. Jou. Voidaan me siis. Mä lasken
Kyllä mä sen sanon, että huomenna eteen meni syksyllä. Mä olisin, että rupeaa käymään kuivaksi tää riisi syy. Tää voi mörkkäinen käydä, kun mä Niin tän jälkeen on 60 täydellä. Mm. Sä oot kohta vetänyt 50. Et vielä, kohta. Mulla syy leuat. Huomenna poskilihaus on jymissä. Onneksi on hieroja, Toni saa lihoa hieroa poskilihaa. Paljon tai vai soi?
Alatko kehoa? Mä en tiedä, mutta tämä pureskelu oikeasti alkaa kyllästyttämään. Se on Kerkeet pienen vajuttelun tässä ottaa. Mulle jää tahti on niin kova. Sitten mun tarvii hakea vain yksi tuolta ja syödä se. Ei vittu. Seuraavan lautasin jälkeen mulla on syöty 80. Sitten rupeaa olemaan sun enkakka siinä. Se on kovin vaikealta näyttänyt, olisi 60. Mutta tämä on yleensä arvioitettu, kun mä kertoin sen.
Se ei ollut kovin kauaa kiinni. No niin. 60 täynnä. Seuraavat 20. Let's go. Tää on, mikä tää on? Tää on neljäs kierros. Eiks vaan? Neljäs, joo. Joo. Janna rupes tossa vähän unelle, että jompikumpi luovuttaa, niin otettiin tällä kertaa vaan 15 eikä 20. Eli molemmat on syönyt nyt 60. Joo.
Vai onnistuin vielä yllättämään? Tyhjennyksenä kun... Tuosta kun lähtee 70. Kierros 740. Oli kiva vaihtella tää. Joo. Loppuvesi. Varmaan seuranneet vähän silleen kierroa tätä meidän Sanchoita. No ei välttämättä. Business kaatus viikossa. Ollaan yhä. Kaikki se tälleen. Se oli mitä? Tässä on rakoilla. Joo, ei. Tämä on se kinto tai vaan. Eli aina ei kai tästä rekkoja. Jos tämä mikro on vuosi myös. Tämä on niin. Vuosi on vaan. Ai ei siitä, kun minä kovaa. Niin. Tämä on siitä, kun saa. Ei, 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 tehostelin tuossa aluksi, että ensimmäistä kertaa elämässäni mulla ehkä toimii nää kylläisyyshormonit, mutta mä en tiedä, onko se nyt vakuuttanut sua tässä. Mä en ymmärrä. Oh my. Mä veikkaan, että mä yritin psyykkaa jotain. Mm. Pääsin helppoon. Nyt täytyy sanoa, että ei tee kyllä mieli enää näitä yhtään. Kun me jotkut semmoset hormonit toimii, sanoo niin kuin nainen, lopeta. Mä en
välttämättä jaksa jauhaa enää, koska on niin blenderin nää loput sitten. Niin. Mitäs silmällä tuu laittaa kohta? Mä niinku oksuttaa kattoo näin. Mä aina sanon, että tyyminen on mukavaa, mutta nyt täytyy sanoa, että tää on ihan helvetin tyylisää. Joo. Tällä hetkellä. Mä oon kristin tää, että minun on sotun video. On tässä sellainen määrä syy. Mä oon syönyt 65. Mä oon 5 jäljessä. Mulla on voitu sanoa, että muuta, että mä oon liikasta. Sä pysyt? Mun on happy. Ai jos, pystytään. Tässä on pieni röyhtö, jossa paikka oli. Mä en tiedä, onko siellä enää sellaisia pieniä koloja, mitä se voisi kyttää. No se, koska se tuntuu kulmassa. Niin. Joku on tässä kurkussa silleen, että mä en niinku, meneekö tän kerralla alas, niin kun se tulee. Siinä on joku ilmakurlain tulos. Tuli tulla. Ei, no, ehkä tän jälkeen. Meidän varaa paikan ja siitä meni 5 minuuttia. Eli joku vartin yli 5 minuuttia. Joo, siinä on vielä tilaa. Nyt ei maistu hyvälle kyllä mikään.
Siinä kuivassa kunnossa ja muutenkin sitten, ja sit se on kova kolaus kumminkin, että
kuin 260 kiloa painoa siinä. No, ehkä ilman preppiäkin saattaa hajota. Niin, pomppaa aika vauhdilla sitten takaisin. Mulla oli kuitenkin vaan 60 kiloa siinä päällä, kun juoksin. Niin, teet ihan mustaksi sitten ja sitten pystyt peukalla liikuttaa. Mutta sitten se on jo parantunut, jos on prepillä. Siis niinku dietillä, miten se voi parantua tolleen? No siis, vähän en mennyt lääkäriin. Vasta kisojen jälkeen. Niin. Mä tiesin, että kyllä siellä jotain meni paskaksi, kun meni ihan mustaksi toi peukalo. Mä en pystynyt liikuttaa sitä. Kyllä mä tiesin, että jotain varmasti murtuu. Se oli vasta kisojen jälkeen, niin sitten se kuvattiin. Mutta siinä on tullut 3 viikkoa, niin siellä ei voi tehdä enää mitään. Se lääkärin lopputulosta on muutenkin silleen, että kyllä siitä nyt jonkinlainen peli saadaan, mutta entistä siitä ei tule enää ikinä. Kiva. Sitten sanoin, että se pitäisi periaatteessa sormien puutuminen ja pitäisi olla 6-8 viikkoa, niin olisi parantunut täysin. Vapaus 6 viikkoa kuulemma yleensä. Eli 3 viikkoa odottaa vielä siitä. Kuvattiin, että jos se vaivaa edelleen sen jälkeen, niin menee sitten suoraan käsikirurgiin. Sitten me otetaan se ja laittaa paketti. Mutta sittenhän mä aloitin tuon todaustietin tuossa noin. Ei kerennä ruotu peukaloita, kun palatelee. Pari kertaa se mun kiskas sen jossain vähän rasitin liikaa. Mulla kanssa sanottiin se varmaankaan, että täytyisi niinku vaihtaa hyvältä jotain sulle. Niinku se on vaan niinku paskana. Onkohan tää meidän kamera vielä? Kato. Onko se messissä? On se vielä. 2 kertaa se on hyytynyt. Me ei. Kestäisi se. Me ei ole kuitenkin tehdä siinä. Niin, ennen painoa nostetis niitä. Ei. Kyllä se vähän sattuu maasta vedossa. Onko siellä skrämmejä? Ei. Sormi on tullut. Paino roikkuu siinä peukalon kanssa. Vähän sattuu. Ei vitsi. Ei se grippiä nyt tietenkään niin hyvä, mitä se pitäisi olla siinä. Kyllä se on kestä. Se olisi 69. Yksi vielä, niin on samassa. Oletko tarkkaan, mikä syö? Jep. Ei vittu, mitään ei tee mieleen. Kaikki näyttää niin kuin harvinaisen pahalta. Kokeillaan tätä. Tarvitsee pienen röyttäyksen. En tiedä, onko siellä enää yhtään semmoista tyhjää kaloa, mistä voisi niinku tulla ilman ylöspäin. Täytyy sanoa, että nyt pitää olla silleen niinku pienesti kylläinen fiilis. Sellaista. Silleen, että voitaisiin siirtyä jo jälkiruokiin vähän semmoinen fiilis. Siitä olisi voinut melkein lopettaa.
Se oli ihan jees. Tää oli hyvä idea, että otetaan vaan 15 ja eikä vaatimaa enää. 80 olisi vähän ajatus. Mietin vähän, että sun painonnosto muuttuneella peukalla olla, että kun jättää tästä 70, että mä en tuu voittaa tätä. Ei. Ei. Mä olen 140. Niin, mitä sitten lautanen? Se minkä mä otin silloin. Silloin oli mun mielestä joku 40-50, se oli 1,3. Niin, että me ollaan pari kiloa vedetty täällä. Mä löydän sen. Niin. Pari kiloa. Ilman kun rupeaa vähän mahaa täyttymään. Niin. Tässä on tosiaan tilanne menossa, että molemmat on syönyt, tai mä oon syönyt 70, Jarno on syönyt 71, ja mä tässä mietin, että pitäisikö mun luovuttaa, koska aina kun mä vedän yhden, niin se vetää yhden lisää. Tässä ei niinku tuu loppuun varmaan. Otan pikku IG-storin tähän väliin. Mä en halua paljastaa lukuja täällä, koska 41. Tossa noin, ja se oli 1,4 kiloa. Hyvä, mä aloitan kattoo sosia nyt sun. 41,4 kiloa. Niin. Nyt ollaan syöty 70, niin mä oon syöty oikeesti yli 2 kiloa sosia varmaan. Ei ihme, että alkaa vähän. Vähän skiletetty. Meillä on sushi battle täällä käynnissä. Mä en nyt paljasta lukuja kerron sitten tuolla YouTube-videolla, mutta laskettiin just, että me ollaan syöty yli 2 kiloa susia per naama tällä hetkellä. Oi jumalauta, mitä mä tekisin nyt? Ei se hopea häntä. Älä yritä. Mut mä vaan mietin, että jos sä syöt aina yhden lisää, niin tää tuu hävi anyway. Mut nyt mä selviäisin 70 susilla. Sen 80 sijaan. Mä veikkaan, että sä et luovuta kuitenkaan. Niin. En mä tiedä, ihan hirveä tää luovuttaa ois. Ois. Niin, että mahtuu taas vai? Sä yrität mua nyt tässä niinku hiilostaa henkisesti ulos. Mulle nimittäin ei oo tullut tilaa ihan hetkeen tässä niinku enää niitä röyhtäyksiä. Mulla loppuu pintalla ihan kohta. Tai siis silleen, mä en tiedä kumpi on pahempi, tää niinku... Tai ehkä se tulee täältä, koska se on tuolta myöten niinku se olo niinku tavallaan. Se, niin. En mä tiedä. Niinku, ei kyllä yhtään tee yhtäkään mieli enää. Ei sunkaan, mutta sä syöt sen yhden, jos mä syön. Tiedän sen. En mä tiedä. Nyt ei kyllä tee edes hunajamelonia mieli tällä hetkellä. Täytyy sanoa, että siellä on niitä jälkkäreitä yleensä yleensä hunajamelonia. Ei kyllä. Kyllä tämä nyt varmaan oli tässä. Thank you.
Luovutan. Onnea voittajalle. Kova suoritus. 70 on paljon. Onhan se. 71 on yhden enemmän. Just vaadittava, mutta... Ei jumalauta. Jälkkäri teitä korkeintaan. Mä en nyt pysty kyllä muuhun. Mä en sitä mitään jätskiä. Makeita tasapainottaa. No totta. Mä otan hunajateen. Jes, mennään niille. Kiitos.